mennäs käymään Kanalassa. Mä odotan sitä suurella riemulla ja innostuksella. Ja mä uskon, että kun mä saan soittaa kätilölle ja doulalle, ja, niin kaikki tulee tänne hyvällä mielellä. Ja kaikki on, että ihanaa nyt tämä hetki, mitä me kaikki ollaan odotettu, niin vihdoin tapahtuu. Niin. Sä voit antaa niitä nyt syödä. Anna ruokarauha lampaille. Me ollaan nisäkkäitä, me ollaan eläimiä eläinten joukossa. Me ei tarvita sairaaloita siihen synnyttämiseen, koska ei eläimetkään synnytä sairaalassa. Naisen keho on suunniteltu synnyttään lapsi tähän maailmaan. Ja kaikki tapahtuu luonnollisesti ja kauniisti, kun me vaan annetaan siihen mahdollisuus. Se syntymä ei tarvi mitään lääkkeellisiä interventioita tai lääkkeellistä kivunlievitystä, jos se naisen elimistö saa hoitaa sen homman niin kuin se on tarkoitettu. Hyvä. No niin, mennään. Mun tuttava piirissä ei ole ketään, kenet mä tietäisin, että on synnyttänyt kotona. Mä oon ihan ensimmäinen. Mun puoliso ja lähipiiri niin on ehkä tämmöisen ensijärkytyksen tai ensiepäröinnin jälkeen suhtautunut ihanan tukevasti ja myötämielisesti mun päätökseen. Kinkkisemmät kohdat on tullut siinä vaiheessa, kun mä oon tiedustellut, että saisinko mä reseptiä. Eli on tarvinnut reseptillä K-vitamiinin syntyvälle lapselle, sitten oksitosiinia itselleni niin kuin vakavan verenvuodon tapauksessa. Ja sitten muutamia puudutteita, mitä käytetään silloin, jos mä pahasti repeen siinä synnytyksessä. Mä lähetän nämä tiedot sitten. Mä niin kuin koen sen, että jos mä vaikka kirjoittaisin sulle, mitä nyt tuossa lähetteessäkin oli mainittu näitä sun äsken mainitsemia lääkkeitä, niin mä ikään kuin sitten minä kuittaisin sulle sen lentolipun siihen lentokoneeseen, joka voi tippua. Että, ja jos se oikeasti sitten tippuisi, niin mä en pystyisi lääkärinä koskaan antamaan sitä itselleni anteeksi. Että jos jotain tapahtuu, meillä on täällä iso koneisto rakennettuna sitä varten vain sinua ja sinun vauvaasi varten. Meillä on synnytyslääkärit, lastenlääkärit, leikkaussalihenkilöstö. Miten mä oon kokenut tämän asian niin kuin tämän päätöksen jälkeen, kun mä oon tuonut tätä esille tällä julkisen terveydenhuollon puolella, että mua yritetään eka käännyttää ja sitten mulle sanotaan, että no selvä, sitten sä oot vähän niin kuin omillas. Että kyllä ihminen niin kuin saa valita, mutta sitten sen jälkeenhän sä olet tosiaan valinnut sen, että sä et niin kuin synnytä meillä ja silloin niin kuin, että miten mä sitten voisin sua auttaa. Ja Suomen laki määrää, että nainen saa itse päättää synnytyspaikkansa, eli se voi olla sairaala tai koti. Ja mä koen, että tässä asiassa, tässä lääkereseptin saamisessa ainakin, niin tämä on ollut todella vaikeaa. Tuntuu, että nämä lailliset oikeudet naisen päätäntävaltaan päättää se synnytyspaikkansa, niin ei tässä toteudu. Ainakin ne on hyvin vaikeita. Mulle kaikista tärkeimpiä keinoja siihen henkiseen valmistautumiseen, kun mä oon akateemisesti koulutettu ihminen, niin tarvii saada hirveästi tietoa. Mun täytyy ymmärtää, että miten se menee niin kuin paperilla. Ja sitten tietenkin se, että mä katson videoita siitä, että miten se niin kuin käytännössä menee. Ja sitten mä kuuntelen, nämä synnytysaffirmaatiot on tosi tärkeitä, eli semmoiset voimalauseet, mitkä liittyy siihen synnytykseen. Naisen keho on tehty synnyttämään. Minä ja vauvani olemme turvassa. Niin niiden kuunteleminen päivittäin kuuluu mun näihin harjoitusrutiineihin. Luota itseesi. Sinussa on kaikki valmiina. Sitten mä oon järjestämässä itselleni tämmöisiä Mother Blessing-juhlia myös. Ne on sitten siinä vaiheessa melkein, kun lapsi on täysaikainen. On vain tämä hetki. Yksi kerrallaan. Ne on erilaiset kuin nämä baby showerit. Eli siellä ei tarkoitus ole tuoda mitään lahjoja äidille tai tehdä vaippakakkua, vaan tulla sinne mieliavoinna ja tulla juhlistamaan äitiä ja syntyvää lasta. Ja keskittyä siihen semmoiseen tietoiseen läsnäoloon siinä hetkessä. Ja hyvän energian virtaamiseen ja äidin hemmotteluun ja herkutteluun ja semmoisten voimaannuttavien ja positiivisten
naistarinoiden jakamiseen. Ja nyt te pääsette kirjoittamaan teidän omat affirmaatiot mulle, minkä te niin kuin haluatte antaa mulle sitä synnytystä varten. Eli se on semmoinen niin kuin hyvän fiiliksen piiri, jossa saadaan muhitella näissä ihanissa oksitosiinihöyryissä ennen sitten tätä syntymää ja synnytystä. Mä hyväksyn sen, että elämä on arvaamatonta. Ei meillä ole mitään muuta varmuutta elämästä kuin tämä hetki. Ja se on syntymän hetkellä myös se vaara olemassa, että jotain tapahtuu, mutta se on ihan joka päivä meidän jokapäiväisessä elämässä läsnä se aina se sama vaara, että kaikki se, mitä meillä on ollut, niin yhtäkkiä häviääkin tavalla tai toisella. Munhan täytyy käydä läpi kaikki mahdolliset riskit, mitä liittyy kotisynnytykseen ja miten tämmöiset oikeastaan kaikista vakavimmat synnytyksessä tapahtuvat komplikaatiot, että mitä ne on ja mitkä ne mahdollisuudet semmoiseen on, että semmoinen komplikaatio tapahtuu. Kätilön jatkuvalla läsnäololla ja seurannalla niin nämä riskit on aika pienet. Tämä kätilön palkka on, mitä mä maksan, on 2000 euroa. Eli julkinen terveydenhuolto ei osallistu millään tavalla näihin kotisynnytyskuluihin. Mutta se on pieni raha siihen verrattuna, että mä saan niin kun olla täällä kotona ja synnyttää täällä, missä mä itse haluan ja mihin mun lapsi haluaa syntyä. Vaan pää on syntynyt. Tosi hienosti menee kai. Synnytys voi olla naiselle upea kokemus, joka voimaannuttaa naisia. Ja se on vahvin voima, mitä nainen tulee ikinä elämässään kokeen. Niin miksei tavallaan siitä ota kaikkea mahdollista irti ja tuo sitä semmoista synnytyksen ilosanomaa muidenkin naisten tietouteen, että sen ei tarvitse olla semmoinen epiduraali puudutus tai tehdään niin kuin kätilö sanoo, vaan että meillä naisilla itsellämme on voima tehdä siitä synnytyksestä tai käyttää se meidän synnytysenergia juuri itse valitsemallamme tavalla. Kun mä kujotan häntä täältä sulle jalkojen väliin. Sä oot rauhassa ihan nostaa hänet. Onneksi olkoon. Susta tuli niin isoveli. Sä oot nyt isoveli. Hyvin tehty.